Liikka jatketaan juttua. Eli pitäisi kokeilla sitä öljymaalausta sillä, että ensin sutii täyteen sen maalia ja sitten ottaa ne valokohdat sieltä esille niin kuin pyyhkimällä. Siis siitähän tulee sitten monenlaista sävyä, vaaleampaa sävyä sitten sillä lailla. No, jos ei tässä ole maalareita, niin te ette tiedä, kuka on Dennis Sheehan. Se oli semmoinen jotakin maisemamaalauksia. Ja se teki jo tollain samalla tyylillä, että ensin sutivaa väriä siihen ja sitten talouspaperilla pyyhki sitten niitä vaaleampia kohtia. Että niin kuin mä oon kokeillut sillä lailla maisemaa tehdä ja siitä tulee aika hienoja. Tosin ne on jäänyt vaiheeseen. Mutta en oo muotokuvaa kokeillut tehdä sillä tyylillä. Joo, mulla on vielä semmosia öljymaalauksia, varsinkin semmosia aukkoja tiedoissa, tekniikassa, että niinku se, että kun öljyväri, jos sä teet kerrosmaalausta, niin sen pitää välillä aina kuivua sen edellisen, ennen kuin sä maalaat sitten lisää siihen. Mutta mä oikein tiedä, kuinka kauan sen pitää kuivua. Vähän sama kuin tuossa akryylimaalauksessa sitten on tuossa pouring-hommassa. Jossain oli, että jos sä haluat siihen maalata lisää, niin sun pitää ottaa ensin 2 viikkoa, että se kuivuu. No, sitten jos mä maalaan siihen lisää, sitten taas pitää ottaa, että se pitää olla, en tiedä, kuinka kauan pitää ottaa, ennen kuin siihen sitten laittaa sen pintaa semmoisen lakkauksen. Niin sitten pitää taas ottaa niin kuin, mutta kun mä en tiedä kuinka kauan. Tuo pouring-maalauskin on aika uutta tekniikkaa, että se pitää etsiä vaan netistä, ei muuta.